Tässä ECM CAD-työasema i7 3770, jossa huipputehokas Nvidia Quadro 4-tonninen näytönohjain ja 2 näyttöä, 224 tuumasta kiinni. Ja siellä rulla Autodesk Inventor Fusion. Ja koneessa on HyperX 1600 muistit, todella tehokas i7 prosessori ja HyperX SSD-levy antaa huipputehoa CAD-suunnitteluun. Mikäli olette kiinnostuneita, niin ottakaahan yhteys www.cadmandata.fi. Sivuilta löydätte hintatietoja ja www.ecmcomputers.fi löytyy lisätietoja.